Oho! Etana! Mistä se siihen ilmestyy? Nyt täytyy hidastaa. Tämä nimittäin kestää tämä matka. Onneksi se valitsi vasemman käden. Niin, mihin se ajatus liittyikään? Se liittyi. Hei, älä viitsi tuijottaa. Se on hyvin epäkohteliasta, varsinkin kun liukuilee pitkin toisen kättä. Vai ei? No kyllä sinäkin joskus kadotat ajatuksen. Ai etkö? Onpa itse varma etana, vaikka ääni ihan olematon. Minä ymmärrän kaikkia metsänkieltä puhuvia maakotkasta mittarimatoa, mutta tämä Eino kyllä puhuu aika pehmeitä. Eino, minne olet matkalla? Oho, se sanoo olevansa perillä. No ole sitten perillä, mutta älä tuijota. Se häiritsee kirjoittamista. Vai niin? Se muka tietää, mitä pitää kirjoittaa. No, anna tulla Eino. Taas kaarisillan kaiteella himmeä lyhty palaa. Yön yksinäinen kulkija sen siihen nosti salaa. Ei elokuussa kuutamo voi joka soppeen riittää. Ja pientä kiiltomatoa saa vaeltaja kiittää. No nyt se nukahti. Jokohan se lopetti. Täytyy odottaa. Aha, se jatkuu vielä. Anna tulla, Eino. Anna tulla. Vanha on reppu kulkijan. Yön selkään hän sen pukee. Yön muste, minkä kirjoitti, sen aamu vasta lukee. Ja unta etanan, on syksyn kylmä syli. Vaan elokuussa uneton, kiipeää vuoren yli. Moi kiitos. Sinä kiipesit vuoren yli, toit syksyn lähemmäksi. Ja nyt... Nyt sinä pääset nukkumaan talviunta. Minuakin väsyttää. Totta tietenkin, mutta miksi miten niin? Koska siksi siten niin. Ajattelen ajatusta niin tai näin. Tuumittelen tapausta toisinpäin. Vuosi pyöri joulujoutu nimittäin. Vuoden ajan peräksi sen koetaan. Kesä, siksi talvi hoetaan. Vuosi pyöri, joulu joutuu sukkelaan. Vuosi pyöri, joulu joutuu sukkelaan.